Katsotaan tällä kertaa, että onko tuossa dieselautossa mitään järkeä. Sen verran aiheutti kysymyksiä ja kommentteja se sähköauton myyntivideo, että palataan näihin aiheisiin nyt. Palataan nyt ensiksi kuitenkin taaksepäin ja katsotaan, että pitääkö kyllä dieselillä päästä se 1000 kilometriä. Tervetuloa taas uuden videon pariin. Ollaan Kittilässä tällä hetkellä. Tankit on nyt täynnä ja siinä miksi myin sähköauton videolla tuli paljon palautetta siitä, että kyllä se dieseli on nykypäivänä vielä edelleen hyvä juttu. No, tässä nyt näitä omia kokemuksia tässä pyrkii jakamaan, niin näyttää siltä, että täällä päin niin 95 ja dieselin hintaero on 0,09 senttiä, että sillä ei hintaeroa ole tässä kohtaa juuri mitään. Seurataan vähän tässä matkalla näitä hintoja, että ja selvitellään samalla sitä, että onko sillä nyt pakko päästä tuolla tankillisella se tonni. Meillä on 950 kilometriä kohteeseen matkaa ja ei muuta kuin lähdetään reissuun. Samassa se kysyi. No niin, ja sitten ensimmäinen pysähdys tässä. Ei ole meikäläistä dieselimieheksi, että 200 kilometriä sitä pääsee pysähtymättä näköjään, että tässä Rovaniemen alapuolella ollaan jonkun matkaa. Joku kylätalo tässä näin on mainostivat kesäkahvilaa, niin olihan se jo kello on 2, niin päiväkahvin aika. Mutta nopea tämmönen 5-minuuttinen pysähdys tähän väliin ja jatketaan matkaa, mutta noin niin kuin, että jos olisi sähköautolla liikenteessä, niin eipä haittaisi mitään vaikka vähän lataisikin tässä välissä. Ja sitten Pudasjärvellä kebabit naamariin siitä ja pikkusen tuulilasin pesua. 5 tuntia on nyt matkaa taivallettu ja noin 400 kilometriä on tultu kokonaisuudessaan. Tässä vielä toi 500 on, että kyllä tässä vielä ajamista on ja kello on tosiaan rupeaa olemaan kohta 5, että menee puolilleen, että päästään Keski-Suomeen mökille. Mutta mikäs tässä heinäkuinen ilta, aurinko paistaa melkein varmaan läpi yön Keski-Suomessakin vielä. Yksi homma tossa tuli mieleen, nyt kun tää reittivalinta on vähän, ei mennä vähän pienempiä teitä tässä, niin tosta tultiin Ranuan kautta ja muuten, niin jos sähköautolla olisi matka, niin tää olisi periaatteessa ollut ensimmäinen latauspiste, niin kuin, jos olisi järkevästi ajatellut, että tähän nyt olisi tullut yhdellä latauksella sieltä kotua asti, ei siinä mitään. Tuossa on aikamoinen jonotus AP:ssä, että siinä on useampi. Tää laturit on täynnä useampi vielä jonottamassa, että siinä ehkä itsellä olisi mennyt maku siinä hommassa, mutta ei se ladata olisi tässä kohtaa pitänyt. Se olisi siellä Rovaniemen korkeudella vielä ollut aika lailla turhaa. Meillähän on video tuossa kanavalla sitten, että missä on ajettu tämmönen pitempi reissu sähköautolla, niin vertaillaan tässä sitten, saadaan tämä reissu päätökseen, niin vähän aikaa ja rahamäärä, että mitä on mennyt. Mä en muista niitä speksejä, mutta selvitetään ne sitten myöhemmin. Se kommentti siitä, että mä en dieselistä tykkää, niin sain nostettua vähän tunteita jollakin pintaan. Niin kokeillaan nyt tällaista matkamuotoa kanssa. Pakulla siis matkas. Ja siinä sitten käytiin nopeasti Viitasaarella kaupassa, että otettiin tommonen puristus tuohon väliin ja ajettiin 400 kilometriä putkeen ilman pysähdyksiä. Ja yhteensä on tultu nyt Muoniosta tuo 760 kilometriä ja vajaa 200 on vielä jäljellä, että kyllä tässä niinku ihan ajopäivä tulee. 11 tuntia on nyt ajettu taukoineen. Katsotaan nyt. Mun mielestä tossa nyt ei ihan hirveästi kyllä ainakaan aikaa säästä. Olin sitten sähköautolla eli dieselautolla matkassa, mutta pistetään tarkempia speksejä tossa sitten myöhemmässä vaiheessa. No niin, ja mökki oli saavutettu. 900, olisiko nyt 20 kilometriä nyt sitten tullut ajoa. Ja me lähdettiin Muoniosta Vartijavalle 11 aamulla ja kello on 12 nyt. 13 tuntia käytännössä taukoinensa. Sanotaan nyt näin, että toi 1000 kilometriä tankillisella, mitä ne dieselillä ajavat perään kuuluttaa noissa sähköautoissa, niin me pidettiin nyt 2 lyhyttä ja 1 ruokatauko tässä matkalla. Ja kyllä mä olisin mielellään pitänyt 2,5 tunnin lataustaukoa tuossa välissä vielä lisää. Ei siinä mitään.
se myytti on siis sinällään purettu ainakin meikäläisen osalta, että ei tarvitse kyllä niinku sitten yhtään päästä. Mutta katsotaan vielä tuo videon varsinainen pihvi tää loppu. Ja nyt kun tässä on pari päivää miettinyt tuota matkaa tänne, niin väittäisin yhtäkkiä, että noin tunnin verran enemmän siinä matkassa olisi mennyt sähköautolla. Ja sitten kun ajatellaan niitä kustannuksia, niin tuolla pakulla nyt sitten päästiin 7 litraa sataselle, joka tarkoittaa sinne 125-130 euron väliin. Laitetaan taas tarkempia muistiinpanoja tuohon, niin mökkimatkalle hintaa. Ja sitten jos ajatellaan, että tuo paku olisi ollut sähköinen, vaikka se ID-bussi, se nyt on lähimpänä tuota. Laskeskelin tuossa, että jos 70 kilowattituntia olisi ladannut kotona, niin se olisi maksanut 10 ja varmaan noin 108 kilowattituntia olisi mennyt loppumatkalle. Ihan tarkasti en sen auton kulutusta tiedä, mutta laskin 27 sen. Ei ainakaan sitten jää siitä kiinni. Niin APC-latauksen hinta tällä hetkellä 31 senttiä kilowattituntia. Se olisi 180 pitänyt olla. Tarkempi laskukava taas tähän alas. Eli edelleenkin noin puolta halvempaa tällaiset yksittäiset matkat sähköllä, jos ei ota mitään muuta kuin liikkumisen laskuihin mukaan. Se on yllättävän paljon. Perua kuitenkin. Sitten jos ajatellaan vielä semmoinen juttu, että jos olisi ollut se vanha bensakaddy, mikä meillä oli pakettiautona, niin se vei ylitte 7 sitten jo, että se olisi sitten ollut selvästi vielä kalliimpi. Että tämä mökkimatka olisi ollut sähköllä samantyyppisellä autolla ylivoimaisesti halvin. Mutta voitaisiin tässä kohtaa unohtaa kyllä se pakettiauto tästä välistä kokonaansa ja miettiä vähän isommassa kuvassa tätä bensa vs diesel vs sähköjuttua. Laskukavahan on sinänsä helppo, että ensiksi otetaan se vuosittainen vero, mitä niistä peritään. Ja siihen plussataan sitten litrahinta kerrottuna kulutuksella, kerrottuna kilometrimäärällä, mitä se ajetaan. Tein tuommoisen Excel-kaavionkin tosta noin, niin katsotaan sitä vähän tarkemmin sitten. Ja meidän tapauksessa niin bensa-autolla polttoaineeseen ja veroon menisi toi 4300 euroa koko luokkaan. Dieselin 4200 euroa. Ja sähkön kotilatauksella 1370 euroa. Ja sitten jos käyttäisi julkisia latauksia tuolla 31 sentin hinnalla, niin niihin menisi 2550 euroa. Eli jos ei sitä auton arvon alenemaa ota huomioon, niin tuo sähkö on selkeästi halvempi. Jos kilometrejä tulee paljon, niin dieseli vaihtuu silleen, että se on bensaa halvempi. Tuo dieselin kulutus, niin mä tuossa tein tutkimusta ja sain tämmöisen 300-sarjalaisen Bemarin tarkemmat speksit tähän näin, niin sieltä pitkän ajan kulutus kaivettiin ajotietokoneesta 5,2 litraa esille. Meillä oli se Q3, sen keskikulutus dieselinä oli se 5,4 litraa. Eli ollaan varmaan hehtaarilla aika hyvin. Siihen myyntivideoon tuli joku kommentti, että dieselillä pääsee helposti alle 4 litran, niin mä en usko tähän kyllä enää nykypäivän autoilla. En sitten niin kuin ollenkaan, mutta se on nyt sitten kaikilla nähtävissä ja kaikilla on se oma kulutus sitten tiedossa, mitä se haluaa ikinä laskeekin. Tuo bensan kulutus 5,9, niin se on ihan omaa kokemusta sitten henkilöautolla ajettaessa. Sitten taas kilometriä tulee tuo 15 tonnia vuodessa. Bensan kustannukset on tuo vajaa 2 tonnia, dieseli vähän reilu 2 tonnia ja sähkö on sitten 7,5–1250 riippuen, että kuinka paljon lataa sitten julkisilla. Tuosta nyt on helppo sitten katsoa, että jos sitä kilometriä toi 15 000 tulee, niin nuo erot on sen verran pieniä, että sillä ei saa tämmöistä suurenevaa arvonalenemaa kyllä kiinni sitten millään. Että kilometriä pitää tulla paljon, niin sitten toi sähköauton hyöty korostuu aina. Ja silloin pystyy ostamaan vähän kalliimman autonkin. Ja nämä edeltävät luvut on sitten laskettu noilla litrahinnoilla, mitä Kittilässä oli, kun tuolle reissulle lähettiin. Mutta muutetaanpa litrahinnat siihen, mitä oli tuolla Viitasaarella, taisi olla halvimmat tuolla matkalla, kun tänne Keski-Suomeen tultiin. Ai. Eversinkaan rantasaunalle. Tosiaan toi polttoainehinta, mitä tuossa nyt matkalla nähtiin, niin 1669 oli halvin
diesel ja 1,779 oli sitten halvin 95. Et niitä hintoja kun vertaa, niin kyllä siinä vuositasolla tulee tommosella 20 sentin erolla niin 500 eroa. Että toivottavasti mä ne ensimmäiset numerot sanoin oikein sitten, ja jos en sanonut, niin korjataan nyt tässä kohtaa. Et mä laitan ne tarkemmat laskelmat sitten tähän aina päälle johonkin, niin kuin on tututtu. Eli tuolla kaavalla nyt kun katsoo, niin ja näillä kulutuksilla, mitä nyt tiedossa on, niin se tulee sillä jossain 25 000 ja 30 000 välissä se diiseli bensaakin kannattavammaksi vielä. Että noin niin kuin itsellekin se olisi parempi vaihtoehto, vaikka en oikein sitä enää osaisi kyllä ostaa. Eli toisin sanoen, jos et arvonalenemaa ota millään lailla huomioon eikä se sua kiinnosta, niin siinä kohtaa ainut vaihtoehto tällä hetkellä on sähkö. Se on aika merkittävästikin halvempi sitten noin niin kuin käytön osalta. Oli sitten kyseessä pakettiauto tai henkilöauto. Mä painotan näitä henkilöautojuttuja, vaikka itse tuolla pakulla tulee nyt ajettuakin, mutta mitä veikkaat? Mitä on vuoden päästä polttoaineiden hinnat? Niin sähkö, bensa kuin diiseli. Kommenttia vaan tuohon alas, niin arvuudellaan vuoden päästä sitten, että kuka meni lähemmäs. Muitakin asioita jäi vähän epäselväksi sillä videolla. Mä halusin tämän polttoaineasian tässä nyt tuoda esille ja sen, että mun mielestä ei ole mitään tarvetta päästä tonnia tankillisella kautta latauksella. Mutta muihin asioihin palataan sitten myöhemmässä vaiheessa. Ensi kerralla ajetaan taas mopolla ja sitten taas palataan näihin asioihin. Se on moro.